Bike-tiimin asiakkaille tuleva ajokausi on täynnä tapahtumia. Kalenteriin mahtuu ajokoulutuksia maastoajosta moottoriradoille sekä opastettuja seikkailuja, joissa näitä opittuja ajotaitoja pääsee kokeilemaan ihan käytännössä. Kauden kruunaa uutuutena nyt ainutlaatuinen seikkailupyörien ruska safari Saariselällä. Tutustutaan tarkemmin 23 kauden tapahtumiin. – 23 vuoden tapahtumakausi on tietenkin jo aloitettu moottoripyörämessuilla sekä naismotoristien Ladies Night-illoilla täällä Bike-tiimin liikkeessä Tampereella ja Vantaalla. Moottoripyörähommat on kuitenkin kaikista hauskimpia silloin, kun päästään oikeasti ajamaan. Tapahtumakausi lähteekin ihan tosissaan käyntiin sitten, kun kausi alkaa. Talven aikana yksi yleisimpiä kysymyksiä on aina, että milloin on koeajopäiviä uusille pyörille. Bike-tiimin liikkeissä koeajopäivä on sinänsä joka päivä, koska jatkuvasti ajossa oleva esittelykalusto on todella laaja. 22. päivä huhtikuuta kausi kuitenkin polkaistaan täydellä vauhdilla käyntiin perinteisillä ajokauden avajaisilla Vantaalla, Tampereella ja Raisiossa. Ajokauden avajaisissa koeajokalusto on valmiina testattavaksi ja tietenkin Bike-tiimin liikkeet on silloin täynnä tarjouksia ja ohjelmaa. Liikkeiden tapahtumapäivien lisäksi Bike-tiimin asiakkaille kuitenkin järjestetään ajotapahtumia, jossa näitä omia ajotaitoja pääsee kehittämään ohjatusti ja omasta pyörästä pääsee nauttimaan todenteolla sellaisessa ympäristössä, jossa ne pyörän ominaisuudet pääsee oikeuksiinsa. Sopivasti heti alkukauteen järjestetään ajokoulutus ja ajoharjoittelupäivät sekä maastohommiin seikkailupyörille että kestopäällysteellä kurvailuun ja rataharjoitteluun ihan millä tahansa pyörällä. Näistä alkukauden koulutuksissa opituista ja hiotuista taidoista pääsee sitten nauttimaan läpi kesän ajoja. Myöhemmin kesällä onkin sitten oikein varsinaisia ajotapahtumia ja tänäkin vuonna Bike-tiim on mukana pääyhteistyökumppanina Moto Adventure Days -tapahtumassa Himoksella ja kausi tulee huipentumaan todella ainutlaatuiseen ihan oikeaan adventure-pyöräseikkailuun Saariselällä ruskasafarilla. Tämän kevään koulutuskauden avaa Bike-tiimin perinteinen Allroad-koulutus Lammilla sunnuntaina 7. toukokuuta. Tämä Lammin koulutus on suunniteltu nimenomaan sora- ja maastokoulutukseksi isoille seikkailupyörille ja siitä onkin tullut todella kysytty tapahtuma. Koulutus- ja suorituspaikkoja Lammilla on kehitetty entisestään ja tällä kertaa samana päivänä järjestetään sekä peruskurssi että jatkokurssi. Peruskurssille tullessa ei tarvitse olla minkäänlaista kokemusta edes soralla ajosta. Peruskurssilla lähdetään liikkeelle ihan perusteista, kuten ajoasennosta sekä istuen että tapelta seistä, pyörän käsittelystä ja säädöistä. Ja päivän aikana sitten edetään varsinaisiin käsittelyharjoituksiin ja tehokkaaseen jarruttamiseen irtopinnalla. Päivän päätteeksi jokainen kurssilainen voi jo pinnoissaan päässyt ajelemaan pikkasen pienempääkin uraa. Jatkokurssi on suunnattu jo peruskurssin käyneille. Jatkokurssilla kerrataan ja hiotaan niitä aiemmin opittuja hommia. Lähdetään sitten kehittämään taitoja pikkasen vauhdikkaampaakin soralla ajoa sekä hankalampaan maastoon sopivaksi. Peruskurssilla pärjää tuollaisella katupainotteisemmallakin adventure-renkaalla, mutta jatkokurssilla olisi syytä olla pikkasen karkeampaa kumia alla. Bike-tiimin liikkeessä tietenkin autetaan sopivien renkaiden valinnassa ja vaihdossa. Kurssin kouluttajat on kaikki rautaisia ammattilaisia ja ryhmäkoot on tehty sillä, että yhtä kouluttajaa kohti on vain muutama kurssilainen. Jokainen saa siis riittävän yksilöllistä ohjausta ja opastusta. Koska ryhmäkoko on rajattu, kannattaa olla nopea siinä kohtaa, kun kutsu tulee sähköpostiin. Kurssi on perinteisesti täyttynyt nopeasti. Kutsut tulee tosiaan sähköpostilla ja lähtee kaikille sopivan seikkailupyörä Bike-tiimiltä viimeisen parin vuoden aikana ostaneille nyt huhtikuun alkupuolella. Näitä allroad-koulutusten oppeja pääseekin sitten hyödyntämään oikein käytännössä myöhemmin kesällä ja syksyllä, mutta palataan siihen hetken päästä. Perjantaina toukokuun 26. päivä jatketaan ajoharjoittelun ja koulutuksen parissa, mutta tällä kertaa kaarreajo ja rataharjoittelun merkeissä Alastaron moottoriradalla, johonka pitäisi olla muuten aukeamassa justiinsa sopivasti uusi moottoriradan lisälenkki. Tuommoinen muulta liikenteeltä suljettu moottorirata on ehdottomasti paras paikka kehittää omaa ajamista.
ihan pyörän mallista ja tyypistä riippumatta. Suljetulla alueella siihen saa keskittyä omaan ajamiseen ja lisäksi moottoriradalla voi turvallisesti kokeilla sitä oman pyörän suorituskykyä. Päivän aikana on tietenkin ohjelmassa perinteiseen tyyliin vapaata ajoharjoittelua radalla 3 eri ryhmässä, kunkin kuljettajan kokemuksen ja halutun vauhdin mukaan. Lisäksi Alastarossa on MP60 kouluttaja pitämässä rata-alueella kaarreajokoulutusta, josta ihan jokainen hyötyy ihan jokapäiväisessä liikenteessä. Alastaron päivälle kannattaakin lähteä mukaan, vaikkei tuommoinen varsinainen rata-ajo olisi ikinä edes käynyt mielessä. Ja myöskin tänne Alastaron tapahtumaan lähtee kutsut sähköpostitse Bike-tiimin asiakkaille huhtikuun aikana. Elokuun loppupuolella onkin sitten luvassa seikkailupyöräilijöille nannaa ihan huolella. 17-28. Bike-team on taas mukana pääyhteistyökumppanina Moto Adventure Days -tapahtumassa Jämsän Himoksella. Moto Adventure Days järjestetään nyt 3. kertaa ja ton pitkän viikonlopun aikana siellä on luvassa opastettuja ja luvitettuja ajoreittejä ihan kaiken tasoisille adventure-kuskeille sekä koulutusta, luentoja ja tietenkin hyvää motoristiseuraa. Ajoreitit on jaettu 4 tasoon, samaan tyyliin kuin laskettelurinteen. Sinisillä reiteillä mennään valtion sorateitä ja liikennöityjä yksityisteitä mukavan rauhalliseen tahtiin maisemista nautiskelle. Punaisilla reiteillä on sitten 2 eri tyylistä ryhmää. Temporyhmissä ajellaan semmoisia saman tyylisiä reittejä kuin sinisilläkin, mutta pikkasen reippaampaan tahtiin. Punaisissa teknisissä mennään sitten enemmän mettän puolelle. Metsäautoteille, poluille, kapeille yksityisteille, mutta kuitenkin varsin ajettavaa reittiä. Punamustilla ja mustilla reiteillä mennäänkin sitten ihan oikeasti sinne mettään. Näissä ryhmissä on luvassa ihan kunnon enduroreittiä ja karkeat renkaat sekä jonkinmoinen kokemus maastoajasta on ihan välttämättömyys. Punamustat reitit on suunniteltu niin, että reitit on kokeneilta kuskilta ajettavissa myöskin näillä isommilla adventure-pyörillä, niin kuin isolla GS:llä ja Triumphin Tiger Tonni 200-silla. Mustilla reiteillä on sitten luvassa niin pieniä paikkoja, että isommat seikkailupyörät ei vaan yksinkertaisesti välttämättä mahdu menemään reittejä läpi. Koko tämän tapahtuman ajan järjestetään maastoajokoulutuksia samojen kouluttajien toimesta kuin nämä meidän toukokuun Allroad-kurssikki. Koulutuksiin voi osallistua myöskin, vaikkei olisi mukana tässä varsinaisessa tapahtumassa. Joten toukokuun peruskurssille voi hyvin hakea jatkoa täältä Moto Adventure Daysin yhteydessä järjestettävältä kurssilta. Tapahtumassa majoitutaan Himoksen tasokkaisiin saunallisiin mökkeihin ja ruokailut on Himoksen ravintoloissa. Tapahtuma-alue on myöskin avoin ihan kaikelle kansalle ja Bike Team yhdessä muiden prätkämerkkien kanssa on mukana koeajokalustoon ja kamppeiden kera, joten tervetuloa tutustumaan tarkemmin seikkailupyöriin ihan autenttisessa ympäristössä. Ajotapahtumakauden kruunaa nyt uusi ja todella ainutlaatuinen elämys. Bike Teamin Ruska Safari Saariselällä 28.–30.8. Tapahtuma järjestetään yhteistyössä Motojyskyn kanssa ja täällä nämä Allroad-kursseilla opitut taidot saa pistää sitten ihan oikeasti käytäntöön todella hienossa paikassa. 3 päivää opastetulla safarilla ajellaan siellä Saariselän ympäristössä upeissa maisemissa täysin luvanvaraisia reittejä, joihin normaalisti ei pääse millään moottorinajoneuvolla ajamaan. Nämä reitit on suunniteltu erityisesti isoille seikkailupyörille, niin kuin isoille GS:ille ja Tigereille. Maastoajosta olisi kuitenkin syytä olla kokemusta pohjalla, mutta mikäli on ollut mukana näillä meidän Allroad-kursseilla, ei reittejä tarvitse jännittää. Lisäksi safarin aikana ryhmiä voidaan jakaa osallistujien mieltymysten mukaan ja niille kuskeille, jotka kaipaa haastavia reittejä, niin niitä kyllä löydetään. Koska tuo maasto- ja reittipohja on vaihtelevaa, tulee pyörissä olla vähintään 50-50 renkaat tai karkeammat nappulat alla. Lisäksi suositellaan, että maakivien takia pyörässä olisi riittävän tukeva pohjapanssari ja toimiva jousitus. BMW:n GS-malleissa ja Triumphin Tigereissa jousitus on varsin hyvällä tasolla, mutta kannattaa käydä kurkkaamassa meidän Touratech-pyörä-esittelyvideo. Aina on siinä jousituksessakin varaa parantaa. Bike Teamin liikkeet auttaa tietenkin pyörän sopivassa varustelussa. Tapahtuman tukikohta on Saariselällä ja majoitus on Santas Hotel Tunturissa 4 yöksi.
Prätkähommat on kuitenkin hauskimpia samahenkisessä porukassa, joten majoitus on ensisijaisesti tasokkaissa isoissa huoneistoissa, joissa jokaiselle on oma huone. Hintaan sisältyy 3 päivän ajotapahtuma, reittimaksut, tallipaikka pyörälle, mahdolliset pikkutankkisten pyörien välitankkaukset, oppaat, huoltoauto reitin varrelle, aamupalat ja lounaat. Valmis paketti. Lisäksi viimeisenä iltana on mahdollisuus yhteiseen illalliseen. Ruskasafarista lähtee myöskin kutsut sähköpostitse. Osallistujamäärä on rajattu, joten kutsut lähtee Bike-tiimin pyöräasiakkaille. Mutta mikäli reissuun haluaa ottaa mukaan ajokaveri, jolla on vielä alla vääräuskoinen prätkä, ei tehdä siitäkään ongelmaa. Vaikka tässä onkin vielä vilkas prätkäkesä edessä, niin itse en malta odottaa elokuun loppua ja Saariselän safaria. Nähdään ja pidetään hauskaa kesän tapahtumissa ja tietenkin tervetuloa poikkeamaan Bike-tiimin liikkeissä Vantaalla, Raisiossa ja Tampereella. Autellaan kaikissa motskareihin liittyvissä tarpeissa.